niin, tervetuloa sitten aitoon hevoskyytiin. Ja mun nimi on Miika ja mä oon tässä ajurina. Ja meitä vetää raskaat lähes 1000-kiloiset Percheronit, jotka tulee Ranskasta. Ja tänään täällä Ikaalisissa Kylpylä-festivaalissa. En ihan odottanut tätä. No ei, mä oon sanonut semmosen rehellisen paren, että tämmöstä kyytiä, että saa villissä lännessä, jos sielläkään.